to basketball. Isompi kaveri on ainakin ihan urheilijan näköinen. One, two, three, Tarmo! Honestly, I really don't like this shit. Not knowing where the fuck I'm gonna stay in. Mä otin tässä oikein pari korttiakin. Kiitos. Ota säkin. Porvo on Tarmo. Korisliiga. Mä en kyllä oikein ymmärrä, miten Porvossa pitää lenkkiä pelää tässä suomalaiset koripallot. Tulee sieltä tulee nyt kovaa koripallojoukkoja kohta vai? Everything is on the way. The gear, the cars, the money, everything. Paska fiilis, jenkin tuo tänne ja se menee kämppään. Siellä ei ole telkkari, ei toimi, pesukone ei toimi. Mikroaaltouni ei toimi. Kyllä mä tiedän, että tässä olette nää yhtään mitään. Tilintarkastajat on tehnyt kans joku tilintarkastusrikoksen. 35 000 on kaunisteltu tilinpäätöstä. Järjettömäksi tämä meni siinä vaiheessa, kun tähän niin kuin palkattiin periaatteessa kaksi johtajaa. He otti sen loukkauksena, että hei muka osaa näitä juttuja. Vittu, ei ne osaa.